Aamulla saatiin tulosjulkistukset Pittiumilta ja Exceliltä. Aloitetaan sillä positiivisemmalla raportilla, eli Excel Composites. Tuli ihan odotusten mukaisella liiketuloksella. Liikevaihto itse asiassa oli, oli yllättävänkin kova. Kannattavuus sitten vähän pehmeä, että siellä on ollut hieman tuotannon kanssa säätöä, tässä Q3, mutta absoluuttisesti tuo liiketulos tosiaan odotusten mukainen. Saadut tilaukset pienessä miinuksessa, mutta siihen osittain vaikuttaa Q1 olleen ison tilauksen osittainen peruuttaminen, eli tilauskanta kuitenkin ihan, ihan kohtuullisen hyvällä tasolla ja, ja yhtiö myöskin palautti nyt sitten koko vuoden ohjeistuksen ja odottaa oikaistun liiketuloksen paranevaa edellisvuodesta, joka on, on tietysti positiivinen asia, toisaalta se on myöskin ollut kyllä ennusteissa jo, jo mukana, mutta on tietysti hyvä, että yhtiö, yhtiö sen myöskin itse tässä vaiheessa toteaa, eli ihan kelpo raportti Exceliltä. Sitten Bittium. Pittium siirtyy kuluvana vuonna neljännesvuosiraportointiin ja siitä aiheutuu epävarmuutta tietysti näihin lukuihin, kuin vertailulukujakaan ei ollut tiedossa. Ja tämä Q3 oli nyt sitten tuon vahvan alkuvuoden jälkeen heikko neljännesyhtiölle. Siellä on, on varmasti ollut siirtymää, tai näin ainakin raportissakin mainitaan, tuote, tuotetoimituksissa joka sitten heijastuu toivon mukaan sitten vahvempana q nelosena. Eli loppuvuonna saadaan sitten kiinni osittain sitä jättämää, joka, joka nyt sitten tuossa Q3 aiheutuu tähän loppuvuoden ennusteisiin. on kuitenkin pitää koko vuoden ohjeistuksen ennallaan, eli he edelleen odottaa liikevaihdon kasvavan ja liiketuloksen olevan edellisvuoden tasolla, joten ainakin yhtiössä itse myöskin uskotaan siihen, että näitä, näitä, isompia toimituksia tuolla tuotepuolella saadaan maaliin vielä kuluvan vuoden puolella, vaikka koronatilanne tietysti kiusaa, kiusaa jonkun verran heitäkin. Eli, eli tuota noin, Heikko Q3, mutta näkymät kuitenkin Q4 edelleen kohtuulliset. Se mistä voi olla vähän huolissaan on sitten ensi vuoden ennusteet, jotka on aika korkeita kasvun suhteen, että nyt tietysti epävarmuus on kaiken kaikkiaan lisääntynyt ja myöskin sitten litiumin kohdalla erityisesti siellä tuoteliiketoiminnan puolella.